Tässä on mun kaikki seksiä varata. Mä laitan sulle pari ylimääräistä pyyttä. No kiitos. Missä sä asut? Sepon seksihuoneeseen. Saat niillä on siellä huone vapaana. Kerroit sä niille, minkä takia sä joudut muuttamaan? Sun mielestä mun pitäis kertoa. Eikä Paula huume annu mua. Paula luottaa, että mä osaan hoitaa mun seksi. Kerrota sille myös sun... No totta kai. Ja Paula piti sitä ihan hyvänä juttuna. Paula, taitaakin olla sitten aika sinisilmäinen nainen. Älä sinä kuule rupea noksimaan mua! Älä ikinä edes huuda Julialle! Anteeksi. Ole hyvä ja mene. Ai minä vai? Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi. Lossi.